Tervetuloa Jeletoni testaa kanavalle ja tänään olisi pikkusen tarkoitus puhua lyijyakkujen ja LiFePO 4 akkujen väliltä. Hyviä ja huonoja puolia kautta eroja, että mitä siellä akkujen välillä on. LiFePOt on koko ajan nostattanut suosiottaan tässä viime aikoina ja hinnat on tullut aika reilusti alaspäin. Mutta tietysti perinteinen lyijyakku on sitten hyvinkin varma ja tuttu monelle ja käy yhteensopiva sitten taas monen eri laitteen kanssa. Sitten jos mietitään sitä, että onko se halapa aina pitkässä juoksussa halapa ja tuleeko se halavaksi, no se vähän riippuu tilanteesta. Tietysti mistään ei voi ennustaa, että mikä kestää mitenkin pitkään, mutta tietysti aina arvioita on sitä kestomäärästä. Esim. Lyijyakulle taitaa olla perinteiselle lyijyakulle niin se 1000 sykliä ehkä semmonen maksimi mitä ajatellaan, mitä sille olisi hyvissä olosuhteissa se syklimäärä. LiFePOlla se voi olla muutamasta tuhannesta jopa 5,000–6,000 sykliä. Toki kaikki riippuu käytöstä ja muuta, mutta niin semmoista perinteistä käyttöä kun ajatellaan, että pidetään akkuja suht hyvissä olosuhteissa eikä niitä aina pureta tyhjäksi. No toinen asia mikä näistä nyt tulee sitten isona tekijänä mieleen. Jos meillä on 100 amperituntinen lyijyakku ja 100 amperituntinen LiFePO, niin mitä se on niin käytännössä tarkoittaa? Lyijyakusta suositellaan sen keston takia, niin suositellaan, että noin 50%, maksimissaan 60% puretaan maksimissa. Eli noin 5–60 ampeerituntia. LiFePOlla se taitaa olla jossain 80–100% luokkaa, mitä voidaan purkaa koko ajan ja silti saadaan vielä tuhansia syklejä. Eli karkeasti ajateltuna, jos sulla on 100 ampeerituntia LiFePO-akkua ja haluat saman kapasiteetin käyttöön lyijystä, niin sulla pitää olla 200 ampeerituntia lyijyakkua, että sinä saat piettyä sen lyijyakun hyvänä ja se kestää sitten. Eli se on lyijyakun surma se, että se purettaa yli tyhjäksi useasti, niin se heikentää sitä kestoa ja se menee huonommaksi nopeammin. Mökkikäytössä painolla ei ole väliä, mutta sitten taas esimerkiksi karavaanitouhut ja tuommoiset, niin painoerossa rupeaa olemaan merkittäviä eroja. Esim. Tämmönen 100 amperituntinen LiFePO ehkä keskimäärin painaa jonkun 10–15 kilon luokkaa. Ja sitten jos on 100 amperituntinen lyijyakku, niin ehkä ollaan sillä 25–30 kilon paikkeilla. Ja sitten jos ajatellaan, että meillä vaikka parisataa ampperituntia olisi akustoa, niin painoero rupeaa olemaan jo merkittävä. Kuten sanoin, niin jossain mökkihommissahan sillä ei ole suurta merkitystä, että mikä se on. Jos niitä nyt ei tarvitse sitten raahata vaikka talveksi mökiltä poikkeen tai jotain muuta vastaavaa. No sitten taas lattaushommia mietitään. Eli LiFePOja pystytään lattaamaan suhteessa aika kovalla virralla, ilman että se siitä tykkää kyttyrää versus lyijyä. Kautta lyijy sitten varsinkin loppua kohti tiputtaa aika paljon, kun täydemmäksi tullaan, niin sitä lattausvirtaa. Toisaalta sitten taas LiFePOlle pitää olla oma laturi, että saadaan jännitteet ja nuo lattauskäyrät halutunlaiseksi. Kun taas lyijyakku ei ole lähellekään niin tarkka siitä ja lyijyakkulatureita varmasti liki jokaisella on olemassa jo. Eli sitten taas LiFePO vaatii siinä vähän sen lisää elektroniikkaa kautta muutenkin tietysti sitten lataussäätimet ja muut pitää olla semmosia, että ne LiFePOn lattaus onnistuu niillä ja se tulee kunnolla tehtyä ja oikeilla arvoilla. Siinä taas on tietysti lyijy etu, että lyijy voi pistää minne vaan. Yleensä kaikissa noissa lataussäätimissä on olemassa lyijyakulle niin kuin mahdollisuus, että pystytään lyijyä lattaamaan ja se osaa sitä ladata. Eli siinä suhteessa niin kuin lyijy on aina semmoinen helppo vaihtoehto ja varma vaihtoehto. Siinä ei tule ongelmia sen asian kanssa. Käytössä sitten taas
Lifepossa, niin Lifepo pitää vaikka inverterikäytössä jännitteen tosi yllällä verrattuna lyijyakkuun, ainakin minun kokemuksella. Lyijyakkuussa paljon helpommin isommalla kuormalla jännite tipahtaa kuorman alla. Ei sinänsä vaikuta mihinkään, mutta siinä on jonkinmoinen ero kuitenkin sitten, kun isommista kuormista puhutaan. No sitten tietysti iso osa akuista nykyään on semmosia, mitkä on huoltovapaata niin sanotusti. Mutta lyijyakkua kun paljon ladataan, niin oikeastaan akkuvettä pitäisi lisätä sinne, koska se monesti pikkusen haihuttaa sitä sitten poikki. Lifepo on taas siinä suhteessa sitten huoltovarmempi. Toki Lifepossa sitten taas, kun on BMS eli lataushallintayksikkö, systeemi, niin se on sitten tietysti rikkoontuva osa tietyllä lailla verrattuna lyijyakkuun, missä ei ole erillistä latauksenhallintayksikköä. Eli se on taas niinku yksi riskitekijä tietysti siinä paketissa sitten toiminnan kannalta. Lifepossa toki monesti vielä nykyään se hankintahinta on peruslyijyakkuun verrattuna ainakin kalliimpi. Sitten jos mennään parempi AGM-akkuihin ja muihin, niin sitten se hintaero kyllä tasoittuu. Toki Lifepoissakin niin ihan ehkä niinku tuntematonta halvinta merkkiä en ottaisi, että ainakin sitten seurailla, miten ihmisillä on toiminut, ja ihan ne kaikki tuntemattomat halpakaupat kannattaa jättää pois välistä. Tai ainakin katsoa hyvin tarkkaan ne speksit, mitä sillä annetaan, että jos on 1 tai 2 kilon akku ja sille luvataan 150 amperituntia, niin ei toimi edes Lifepo-akkuna semmonen, että tämmösiäkin on tullut tuolla vastaan. No yksi mikä tulee sitten Lifepon kanssa ongelmaksi tai ainakin silleen, että siihen pitää kiinnittää huomiota, niin on se pakkaskäyttö. Tai se, että se akku ei lataudu. Yleensä monessakin akussa Lifepossa on se BMS semmonen, että se katkaisee automaattisesti latausmahdollisuuden, kun mennään pakkasen puolelle. Eli tuo Lifepo 4 akkukemia ei kestä sitä pakkasessa latausta. Se kyllä antaa virtaa ulos yleensä 20 pakkasasteeseen asti. Eli sieltä normaalisti pystytään purkamaan sitä, mutta se lattaus ei onnistu ennen kuin se tulee sitten plussan puolelle tarpeeksi sen pakkasella olon jälkeen. Lyijyssähän ei ole sen kanssa ongelmaa. Toki lyijyssäkin sitten se käytettävissä oleva kapasiteetti kyllä pienenee, kun se on reilusti pakkasella, mutta siinä ei ole silleen väliä, että sitä voidaan ladata kyllä pakkasessakin, vaikka ei se hirveästi virtaa ota vastaan. Tai ainakaan hirveän isolla teholla. Mutta Lifepossa se pitää ottaa tietysti huomioon, että se ei lattaudu talvella, jos ei lämpöiseksi saa sitä akkua. Sitten on toki niitä lämmitettäviä, missä on oma lämmitys, semmonen matto täällä kennojen seassa. Eli kun sitä ladataan, niin se silloin lämmittää sitä akkua. Ja sitten kun se lämpii tarpeeksi, niin sitten se laturi rupeaa lattaamaan ja se lämmitys loppuu. Ja se ei ota akusta sähköä lämmitykseen, niin kuin moni sanoo, että sehän on päivä ja se on se akku tyhjä, kun se lämmittää itteensä. Mutta se ei lämmitä itteensä, jos ei tule ulkopuolista lattausta siihen akkuun. Eli se tarvii se aurinkopaneelin tai laturin tai muu, että se lämmitys lähtee toimimaan. Että se jännite ajettaa ylös siellä ja sitä on tarpeeksi paljon sitä lattausta vielä, että se lähtee lämpiämään. Sitten tietysti Lifepoilla monesti niin näillä ei ole väliä, mitenkä päin nämä asentaa. Tai ainakin useammalle suunnalle pystyy monesti ne kallistamaan, kääntämään. Jos on esimerkiksi asennuspaikan koko semmonen tai joku muu vaatii. Mutta nesteakkua, lyijyakkua ei oikein pysty monesti kyllä edelleenkään laittamaan. Sitten on tietysti niitä geeliakkuja ja muita, missä ei ole sitä ongelmaa. Mutta sitten ei olla enää sillä halvempien akkujen luokassa monestikaan siinä vaiheessa. No sitten jos otetaan nyt tähän loppuun Lifepon plussia, niin yleensä pitempi käyttöikä. Eli puhutaan tuhansista sykleistä, mitä se kestää. Käyttökapasiteetti on isompi, eli sitä vaikka 100 amperitunnista voidaan käyttää hyvinkin se 80-100 amperituntia, ja se ei siitä mene huonoksi. Eli se täydelläkin purkauksella se syklimäärä on huomattavan paljon enemmän kuin lyijyakku.
LiFePO on kevyempi kuin lyijyakku monessakin tilanteessa, eli paino kiloa kohti on isompi energiamäärä siinä akussa verrattuna lyijyyn. Tietysti taas riippuen käyttökohteesta, että onko sillä merkitystä. Jännitteet pysyy paremmin yllällä lyijyakkuun verrattuna kuorma alla. Jännitteen heilunta ei ole niin iso. Lattaus ja purkaus on monestikin, esimerkiksi lattausnopeut on monesti paljon isompia. Pystytään isoilla virroilla lattaamaan ja se ei sitä niinku tykkää kyttyrää. Eikä yleensä normaalisti vaadi niinku huoltoa sen enempää. Sitten miinuksia LiFePO ajatelle. Niin vielä on hinta vähän korkeampi kuin peruslyijyakulla. LiFePO 4 akkuja ei ihan niin paljon ole tarjolla kuin lyijyakkuja. Lyijyakkuja löytyy melkein joka paikasta, missä myydään jotain vähäkään autoon tai muuhun liittyvää vapaa ajaa akkuja, niin saapi varmaan melkein joka kylältä ostettua semmosen, että se ei tule ongelmaksi vaikka reissun päälläkään sitten. LiFePOlla on tietysti se sitten, että se lattaus pitää hoitaa LiFePO yhteensopivilla latureilla tai säätimillä ja muilla. Eli se vaatii joko muutoksia järjestelmän tai ainakin varmistamisen sen, että nykyiset vehkeet toimii LiFePOn kanssa ristiin ja saadaan oikeanlaiset lattaukset ja muut sinne. Ja sitten tietysti miinuksena tietyllä lailla se akun BMS, että se on yksi rikkoontuva mahdollinen osa siinä akussa, mitä ei lyijyakussa taas vuorostaan ole sitten. No sitten lyijyakun plussia. Eli yleensähän peruslyijyakku on halvempi ostohinnalta. Niitä tosiaan saapi monesta paikasta. Siinä ei ole monestikaan ero. Löytyy tosiaan varmasti melko lailla joka kylältä jostain paikka, mistä saapi lyijyakku ostettu. Kylmässä toimii siinä suhteessa paremmin, että ei tule erroreita ja onnistuu lattaamiset ja purkamiset kylmässäkin. Toki kylmyys vaikuttaa myös siihen lyijyakun kapasiteettiin tokikin. Plussana tietysti tälle, että se on yksinkertainen. Siellä ei ole ylimääräistä elektroniikkaa sisällä, mikä voi hajota tämmöisessä lyijyakussa. Ja tietyllä lailla huoltovapaitahan ne on. Tietysti hyvä olisi, jos sitä akkuvettä pystyisi tarvittaessa lisäämään, niin se jatkaa taas akun eli-ikää, kun veden-pinnat pysyy akussa normaalina. Ja miinuksia jos mennään, niin sitten tietysti paino suhteessa energiamäärää. Eli huomattavasti painavampia LiFePOon verrattuna. Joka tapauksessa, nyt kaikissa tapauksissa ei ole tietysti väliä sillä, mutta yksi monessakin tapauksessa kuitenkin ratkaiseva ero. Monestikin lyhyempi käyttöikä, eli varsinkin ne syväpurkkaukset sitten rasittaa akkua melko paljon. Sitten tietysti se jännite notkuu melko raakasti ja sitten taas kun isoilla virroilla purettaa lyijyakusta, niin se syöpy kyllä sitä kapasiteettia aika nopeasti. Lattautuu periaatteessa hittaammin, varsinkin sitten kun rupeaa täydemmäksi tulemaan, niin sehän tipahtaa se lattausvirta koko ajan pienemmäksi ja pienemmäksi, mitä se ottaa vastaan. Ja periaatteessa se lattauksen ja purun hyötysuhe on vähän ilmeisesti huonompi kuin LiFePOssa. Mutta käyttötilanne vaikuttaa paljon. Nykyinen laitteisto esimerkiksi mikä on, että tarvitsiko siihen isoja muutoksia, jos akkutyyppiä haluaisi vaihtaa. Ja muuta, että molemmilla pärjää. Ja molemmissa on hyvät ja huonot puolensa, että mitä sitten arvottaa ja mitä tarvitsee. Molempia on itsekin käyttänyt ja lyijyakkuakin, niin niitä on vaan tuolla autoissa ja muissa käytössä aika paljon vielä. Mutta LiFePOsta sitten taas niin tosi hyviä kokemuksia toistaiseksi. Ja niin kuin se tosiaan se käytettävissä oleva energiamäärä, niin se on aika hyvin sitä mitä akku sanoo. Ja sen pystyy ajamaan sitä myös pihalle sitten. Että aina
joka tapauksessa se halpa hankintahinta ole ehkä se halavin ratkaisu. Mutta tietysti niin kuin lyijyakku, niin se on hyvinkin toimiva, helppo, varma ja toimii kyllä kaikkien vehkeiden kanssa yleensä ristiin. Eli se on Lifepossa tulla niin kylmän kautta lattauksia ja muun kanssa, niin on ne tietyt problematiikkansa sitten, mitkä pitää ratkaista tai ottaa huomioon. Paljonhan on jo niin kuin moni nykyinen lataussäädi-invertteri tai hybridi-invertteri ja tämmöinen, niin niissä on monesti valmiit asetukset nykyään jo Lifepo 4 akuillekin. Mutta sitten vanhempia vehkeitä, missä on, niin niissä ei välttämättä ole. Mutta lyijykin on kyllä ihan toimiva ratkaisu. Mutta siinä kannattaisi vaan muistaa se, että ei varsinkaan alle puolen varauksen pureta sitä. Että se vaan jatkaa sitä käyttöikää melko paljon lyijyllä. Ja tosiaan sitten vaadittaessa 100 amperin Lifepoon verrattuna, niin saadaan sama kapasiteetti pihalle, niin 200 amperia lyijyä. Mut joo, tästä nyt tämmönen pikainen yhteenveto, mitä itselle nyt äkkiä tuli tässä lennosta mieleen. Voidaan jatkaa tuolla kommenteissa, jos tullaan jotain asioita vielä mieleen, niin keskustelua kautta voidaan palata joskus asiaan, jos nyt jää jotain tähdellistä puuttumaan. Mutta tosiaan molemmissa akuissa hyvät ja huonot puolensa ja se oma käyttökohe kautta käyttötarkoitus kautta käytön tarve vaikuttaa tosi paljon siihen, mikä on se itselle sopiva vaihtoehto. Sitten vaan määrittää sen määrän ja jännitteen sen mukaan, mitä tarvitsee omassa käytössä. Ei mitään, tämmöistä päivän puheenaihetta tänään ja palataanhan tuossa taas kohta puoliin kapasiteettitestien muodossa. Siellä on seuraava akku ottamassa kapasiteetin mittausta, niin tulee varmasti lähiaikoina sitten kapasiteetin mittaus seuraavasta akusta. Kiitos kun katselit videon ja palataan aiheeseen. Morjens!